näitä myös stadiumissa, näitä pulloja. Jos haluat tulla pelaajaksi. No mun lempipelaaja, ja eilen oli peli, ja mun lempipelaaja on Ronaldo. Ja sinunkin lempipelaaja Ronaldo, tai olet sen fani, niin laita kommenttiin vaan. Ja me ollaan nyt täällä Tupoksen kentällä ja sitten talvella ei pysty täällä pelaamaan, mutta talvella pystyy pelata tuolla jääkiekkoa. Sinne tulee jääkiekko. Ja äsken me tehtiin vähän videoitakin tässä ja tuolla. Kato nekin ihmeessä, joita tykkäistä ja sitten vielä tilakanava. Heippa! Elikkä mä menen tikkaita ja sitten tälleen, näin ja näin. Noniin. Siitä lähtee. Aika pienet välit. Ja vielä 2 minuuttia. Hyvä. Seuraava rasti. Elikkä tässä on töppäleri. Ja sitten nämä töppät on katsottavia. Ja sitten niiden välissä pitää kikailla ja sitten lopuksi tarkkaan. Noniin. Vielä jatkaa. Nyt samoin kuin äsken, mutta kuljetetaan tästä tuonne paljon mereen. Ja sitten kikkaillaan viimeistellä lopuksi maaliin. No niin, sitä lähtee. Jatkaa vielä. Elikkä nyt tehdään askelharjoitusta ja vuorojaloin. Ja sitten kun tuolla lopussa ja 10 töpsää harjoitetaan. Ja sitten kun tuolla lopussa oli viimeisellä vielä maaliin. Elikkä sama kuin äsken, mutta vaan askelharjoituksella ja sitten vuorojaloin ja mä voin näyttää. Elikkä sä laitat tästä jalan tuonne, kuulet mulla menee tuonne ja sitten laitat, tai jalka saa mennä vähän tänne. Sitten tuonne. Ulkosuorilla sivuun. Noniin. Sitten tuonne. En mä tiedä asangaa vuorojaloin. 10 tötsää. Siinä sitä kehittyy. Elikkä moi. Samaa kun taas kerran
sama kuin viimeksi, mutta vaan vetoharhautus ja sitten ei tarvitse vaihtaa jalkaa. Elikkä se on semmonen, että huijataan pää ja sitten laitat näin tänne, elikkä tänne. Joo, ja semmonen erikoisuus tässä, kun näitä on nyt 10 tötsää tiivissä tässä, niin se harautus pitää tehdä aika tarkka, että pallo ei karkkaa kauas. Oikeassa pelitilanteessa sillä saattaa pukata aika kauaskin se pallo, mutta tässä koitetaan pidättää aika lähellä se pallo, että keretään tehdä aina uudestaan. Noin. Ja Lukas, otetaan yksi kerros silleen, että sä voit pysäyttää vauhditkin tässä. Käydäänkö ottaa heti putken toinen kerros, kuvataan sekin videolla. Eli sä nyt menit samoilla vauhteilla koko ajan, niin otetaan vielä yksi semmonen, että sä voit pysäyttää sen pallon ja tehdä jonkun toisenkin kikaan ja sitten tehdä se, kun sehän tehdään monesti paikoiltakin, niin otetaan vielä yksi kierros sillä tavalla, hoksakko. Eli kun ohitat tötsän, voit vaikka pysäyttää pallon, tehdä sitten sen harautuksen ja taas mennä ohi. Ja taas voit pysäyttää ja sitä voit mennä välissä pariin vaikka putkeenkin. No niin. Mennään tuonne napakasti tekemään. Niin, kyllä. Tai ihan vaan pysäyttää vauhdit jalkapohjalla. No niin. Ei hätää, jatka vaan siitä. Ihan hyvän näköisiä oli. Se laukaisu saat lähteä vielä vähän niin enemmän nostaa sitä jalkaa ja tehdä sitä laukaisuliikettä. Liikettä se vähän pari, mutta ihan hyvän näköisiä oli. Ja tästä se menee eteenpäin joka treenikerta. Moi, elikkä nyt mä teen ranautuslokkia ja oikealla jalalla, eikä mun parhaalla jalalla. Ja sitten 10 kertaa ja sitten elikkä se on semmonen, se on tosi hyvä, että laitat jalka eteen, näin ja sitten laitat ylös. Ja se voi myös tehdä näin. Ja sitten, jos haluat tehdä tosi napakka, pitää olla vähän napakka vauhtia, mutta sitten tehdään eikä tolleen se menee todella. Mennään. On niin pienet tilat. Nätisti meni. Ja nyt koitetaan vastuulla. Vaikka en ole vastuujalka. Eikä nyt ennä kerran potkutekniikkaa ja sitten tuolla mittari, mikä mittaa. Jos tulee vaikka, Mä voin näyttääkin. tulee vaikka Siellä SKLZ 6, mittari. niin se on iskänen. Niin, eikä nyt mä vaikka tästä, koska se on kyllä aika lyhyitä. Nyt tuli 35, eli 35 kilometriä. Sehän ei ole niin paljon.
mutta kuitenkin oli hyvä veto. Elikkä mä voin näyttää teille potkutekniikan. Ensimmäinen vaikka semmoinen tästä. Elikkä kato, sä voit ottaa vaikka tähän asti. Ja sitten kun sä tuut, niin saa olla napakasti vauhtia. Mutta sitten voit laittaa vaikka 30 senttiä tänne asti jalka. Ja sitten laitat polvi ihan silleen vähän vinnoon. Ja sitten se menee niinku tähän näin. Alle. Tänne. Ja elikkä seuraava ja potku. Ja saa olla myös suoraan. Silloin se lähtee kovaa. Elikkä kun sä tuut, niin sä laitat tähän ihan suorasti jalka. Ja sitten kun sä potkat sen näin, niin silleen meet silleen näin. Elikkä mä... Se menee tosi nätisti se veto. Näin. Otaks vielä yhden vedon? Mä en oikein kerännyt kuvata sitä. En. Ota vaan. Mulla pyörii video tossa, niin anna mennä vaan. Seuraava on käänti. Kaikkihan tietää, mutta ne ei välttämättä. No voit saa näyttää lyhyesti. Ei ihan kaikki videon katsojat välttämättä tii. Näytä lyhyesti. Elikkä on tämmönen, elikkä kun sä tuut, niin sä potkaset niin näin. Saa olla tosi paljon voimaa. Tälleen. Seuraava on joku ulkopiirretiede, enkä mä sitä ottaa kunnolla. Mutta katsotaan se on. Näytä ensin tekniikan. Joo, sieltä näytäpä. Elikkä kato, sä tuut tähän näin jalkat ja sitten oot näin siihen. Eikä niinku sulla menee tää jalka näin ja tää voi laittaa suoraan. Elikkä en mä osaa sitä kunnolla, mun iskä ottaa. Se voi näyttää niin nautaa. Käy vaan kokkeile, ei se haittaakaan, se ei vielä onnistu. Seuraavissa videoissa sitten alkaa onnistumaan. Siitä lähtee. No onnistu se jo. Mutta oli kyllä Joo, se vähän vaatii voimaa ja harjoittelua, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa tulee. se on niinku normaali veto, mutta sitten tänään kohta nousee tää paremmin. Kato, saada tohon jalka, niin sä voit ottaa vähän lähemmäs jalan. Ja sitten, tai niinku tähän, ja kieräytät tästä jalan. Ja sitten se menee vähän näin. Eikä tästä näin. Eikö näin? Se menee näin. Se oli kyllä matala. Mä olin tässä sitten vähän paremmin. Mä vaan näytin esimerkki, nyt mä näytän teille näin. Näin. Ja sitten kunnon vaan. Ja muita jalkaseen on vielä. Sen mä voin näyttää vähän lähempää. Kato. Sekin menee suoraan, mutta sä vaan laitat tähän jalka lähelle ja sitten heti kun sä oot tuntunut, niin sä oot laskee jalan ja sitten se menee ihan loppuun asti. Niin pitkälle kuin pystyy, mutta ei ihan tänne asti. Niin sitten se menee maali yli. Aivan suoraan. Niin korkealle suoraan. Niin korkealle kuin sä saat sitä suoraan. Meillä on hyvä jalka. Sitä ei treenata lisää, niin ne alkaa kehittymään. Yksi treeni kerralla. Elikkä muuta en. No niin, siinä oli näitä vetoja vähän. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanavaa, jos et ole vielä ja laita vielä tykkäys.